Mun teokseen valikoitui meidän suvun yhteisen semmoisen kesäpaikan omenapuutarha tuolla Eurassa, Satakunnassa. Ja teos on oikeastaan kuvailma siitä, että miltä sellaiset syksyiset puun rangat näyttää, kun niistä on tippunut jo kaikki lehdet ja valmistautuu talveen. Siinä teoksessa ehkä koitan niin kuin melodioilla saada aikaan samanlaisia muotoja kuin mitä ne ottaa ne puiden oksat. Ja samanlaista sellaista ehkä paljautta, mikä siihen aikaan vuodesta siinä paikassa on. Mun Suomi vuonna 2022 kuulostaa niiltä ihmisiltä ja niiltä yhteisöiltä, jotka täällä on ja jotka tekee asioita, tekee taidetta, tekee kulttuuria, on äänessä ja on näkyviä, ja se kuulostaa koko ajan laajemmalta porukalta ihmisiä ja koko ajan moniäänisemmältä, ja se on musta tosi ihanaa. Ei ole sellaista paikalleen jumahtanutta tomusta ja lukittua yhtä ainoata versiota olla suomalainen, vaan että se koko ajan kattaa enemmän ja erilaisia tapoja olla.